moni onkin kysellyt minulta, että miten se tuo värimerkkaus toimii. Että niin minäpäs teen tässä nyt sellaisen pienen esitelmä siitä. Niin. Eli tässä on värisäiliö tässä sangakuppeessa. Tällä puolella punainen, niin kuin näkyy, joku on kaatanut ohi siitä. Tuossa on korkki, se vaan aukastaa ja siihen laitetaan 10 kannusta väriä. Toisella puolella sankaa on sitten toinen värisäiliö, siniselle värinen. Täällä pohjassa on letku lähtee. Männöö tuonne koura sisälle ja tulee tänne, kiertelee täältä näin ja se tulee tähän näin. Ja toinen väri tulee tuohon. Ja tää on nyt se hydraulilohko tässä, mikä hoitaa sen värin ruiskuttamisen. Eli nuo on ne sähköliittimet ja siinä on magneettikelat sitten, millä se antaa käskyn, että nyt pitää saada väriä. Tämä tietokone antaa sen käsky sieltä niin ja sitten tässä on nämä 2 letkua, niin nämä lähtee sitten sinne värimerkkaussuuttimelle. Ne kiertelee tuolta venttiilipevän alta ja ne tulee tähän näin. Tässä on tää värimerkkausterä tämä. Täällä on tällainen lohko. Ne menee siihen kiinni. Siellä on lohkossa sitten 2 värisuutinta. Sininen ja punainen. Ja niissä on silleen niin, että niissä on suora reikä ja sitten viistoreikä. Että se niinku osuus sitten kaiken kokoisiinkin puihin tuo väri. Ja hirmu tärkeätähän tässä on sitten tuo sahan toiminta tässä väriosumisessa, että se sahakontrolli pitää olla hyvin säädetty. Että ei ole liian paljon ylisahausta eikä liian vähäkään. Jos on liian vähän, niin silloin ne repee ne puut tukit sitten, kun niitä katkoa. Se ei saha läpi asti niistä. Ja sitten jos säätää liian pitkälle sitä sahakontrollia, niin sitten se tuo laippa menee aina tuohon väri eteen, kun se sumuttaa sitä sitten, kun se lähtee se laippa takaisinpäin. Niin jos se on siinä eessä, niin sitten se osuu se väri tuohon laippaan, eikä siihen pölliin. Tai se vähän tahtoo tehdä, että se osuu vähän sen laippaan ja sitten loput osuu pölliin, jos sen säätää silleen oikein tarkasti sumuttamaan. Mutta siinähän se nyt oli tältä ulkopuolelta pääpiirteittäin. Minä voin näyttää tuolta tietokoneelta, että minkälaiset säädöt siellä on sitten tuolle sahakontrollille ja tuolle värisuihkautukselle. Tämä oli nyt tässä tältä ulkopuolelta. No niin, nyt ollaan täällä kopissa ja täältä otetaan sitten ylläpito asetukset. Lataa. Harvesteripää ja värimerkintä. No niin. Tuossa on tuo värimerkinnän odotusaika. Eli se tarkoittaa sitä, että kun laippa pääsee puusta läpi, kun se sahaa, niin se kun menee läpi siitä niin ja se lähtee palaamaan kotia päin sitten. Ja siinä vaiheessa, kun se niin lähtee takaisinpäin, niin se on 20 millisekuntia on tuo odotusaika, että se antaa sen värin sumuttaa. Eli se on ihan mitättömän pieni aika. Se ottaa niin kuin 0,02 sekuntia. Ja sitten värimerkinnän maalausaika on luonnollisesti sitten, että kuinka pitkään se antaa sitä väriä, että se on 80 millisekuntia sitten. Tuossa nyt on sitten
noille napeille, että sitä voi manuaalisestikin napista painamalla ruiskuttaa sit, jos se johonkin osuu niin jälkikäteen. Niin että miten se toimii se manuaali, mitä liian täällä onkaan. Ruiskutus, shift, väripainik. No, pitäisi useampaa nappulaa painaa aina kerralla. Ja sitten katsotaan vielä se sahakontrolli, mitä minä niin sanoin, että se on tärkeää, että se toimii. Eli ylisahaus. Tämä näin. Tämä pitää olla säädetty kohdalleen joka puulajille. Monestikin toimii kyllä ihan samalla. Koivu tarvii yleensä ehkä vähän enemmän ylisahausta, kun siinä on mutkia. Ja silloin kun se on tuo koura mutka kohdalla, niin se ei välttämättä sahaa läpi, jos siinä on sitten se mutka silleen niin, että se on alempana se puurun koko normaalisti. Niin. Silleenhän se toimii. Nämä nyt on sitten, nämä on ihan konekohtaisia, että jos joku näitä kopioi tästä nämä omalle koneelle, niin todennäköisesti ei ihan toimi niin kuin pitäisi, mutta ne on etittävä aina joka koneessa omat säädöt. Sitten on tietysti se, täältä löytyisi tämä hintalista tuolta, mutta sitä meidän piti ottaa auki, kun siellä näkyy kaikki meidän puulajit ja niiden niin sanotut oletushinnat, niin sitä en pysty näyttämään, mutta sieltä valitaan sitten, että mikä tukkilaji niin kuin käyttää mitäkin väriä, että kuski voi valita sen, että mihinkä tukkeihin menee mitäkin. Että tälleen se toimii värimerkkaus. Ei sen ihmeempää.